Myös samalla pienen semmoisen kerronnan tähän, että Kauneimmat joululaulut on tehnyt yhteistyötä Suomen Äänyseuran kanssa. Siellä on semmoiset pienet kolikko keräyslippaat, johon tänä vuonna raskasta joulua yhteistyössä myös vammaistyö antaa ja kerää rahaa, joka on kyllä sydäntä niin lähellä, koska olen myös toiselta ammatiltani nuoriso-ohjaaja. Ja onpas hiljasta. Okei. Okay. No, mennään sitten nehyy biisiin ja näemme joulun viettoon.